Onko sinulla paha ja erittäin kiusallinen ripuli, Harri? Michael Ström! Mä oon Jenspa, eli entinen pikkupimpsu, nykyinen pupunpapanan panema naama niimu naamu nuumu. Ja mä oon Alma, entinen almansikka, mut nykyinen almansikka, mut ei mustikka. Me leivotaan nenäpäiväpulloja. Ja me tarvitaan siihen tietenkin sokruu, muni, voita, suolaa, elämänsuolaa, kaneli, paulin, hei, kauha tämmönen. Ei vitsi, meillä ei ole muuta hiivaa nyt siis olleskaan. Mulla on hiiva. Onko? Joo. Eli hyvä. Lääkäri sanoo. On toi hiiva. Yes. Eli nyt kun toi hiiva on myös tässä, niin nyt me annetaan tän kohota rauhassa tän taikinan. Tähän kohos. Elikäs, tässä on nyt nämä meidän pullat, jotka on nyt valmiita. Ja koska me tehtiin ne tässä, niin nämä on todella lähituotettuja. Joo, ja sit koska hiiva oli ihan niinku omasta takaa, niin sehän on ihan luomua. Ai, täällähän on tytöt tehnyt sitä vähän nisua. Vähän nyt menee. No kai me nyt yhden pullan saan ottaa. Tää maistuu vähän sienipiirakalta. Tässä oli meidän leivontavideo. Toivottavasti tykkäsit. Peukuta, jos tykkäsit. Muista kommaa, mut älä mollaa. Se ei oo kivaa kenenkään mielestä. Ja sit kans follaa. Michael Ström vaan. Kannattaa muuten seuraavan kerran pitää jonkun näköistä pipoa päässä. Täällä näyttää olevan vähän karvaa joukossa.